Tervehdys ihmiset. Mä oon Mika Jussila, masteroija Finvox Studiolta. Katselet just paras aikaa Kaos TV:tä. Ole hyvä ja nauti. Moikka Kaos TV:n katsojat. Me ollaan legendaarisella Finvoxin studiolla ja seurassani on legendaarinen masteroija Mika Jussila. Mitä kuuluu? Kiitos. Hyvää kuuluu ja kiva olla legendaarinen, ainakin muiden mielestä. Kyllä, mä oon törmännyt mediassa tällaiseen lempinimeen kuin Mr. Master. paljonkin käytössä kaveripiirissä. Tota mä en oo kuullut, mutta monista levyn kansista löytyy semmoset krediitit kuin Count Jussila. Joo, okei. Okay. Sekään ei ole oma keksimäni. Okei, okay. Joo, sun nimi tosiaan löytyy monilta klassikkoalbumeilta, oot tehnyt muun muassa Nightwishin koko tuotannon masteroinnin ja sitten Stratovariusta ja muita tällaisia suuria nimiä. Onko jokin yhteistyö jäänyt sulle erityisesti mieleen? No nyt tähän on pakko niin kuin ottaa semmoinen lyhyt kertaus historiasta. Että mä oon ollut yli 37 vuotta Finvoxilla töissä masteroijana ja masteroin yli 6000 albumia. Niin mulla on noin vajaa 6000 erilaista muistikuvaa. Joo. Ja erilaisista mielenkiintoisista sessioista, mutta ehkä ihan kaikki ei ole jäänyt mieleen sen takia, vaan vajaa 6000. Mutta johan sä mainitsit tuossa, toki niinku mun pitkän uran niinku keskeinen käännekohta oli 90-luvun loppupuolella, kun mä aloin tiiviiseen yhteistyöhön Spine Farm Recordsin kanssa ja sitä kautta tuli tutuksi nimenomaan just Nightwish, Children of Bodom, Sonata Arctica ja sitten tämä Suomi Metallin niin kun kansainvälinen menestys vuodet, kun ne alkoi siitä, niin sitten siihen liittyy tietysti Stratovarius, siinä tulee mukaan Amorphis, siinä tuo Apokalyptika, siinä on, voi melkein sanoa minkä tahansa nimen, niin joitakin levyjä mä oon ollut työstämässä jossain vaiheessa, mutta se on ollut niin kuin mun masteroijan uralta sillä lailla käänteen tekevä, että silloin musta tuli niin kuin tunnettu metallimasteroija. Itsehän muistutan koko aika kaikkia siitä, että mä teen ihan kaikenlaista musaa. Ja varsinkin urani aikana on tehnyt todella paljon ihan klassisesta jatsiin ja lastenmusasta kansanmusiikkiin. Mutta tämä metalli ja hard rock homma on ehkä se, mistä mut tietysti parhaiten tunnetaan. Et ehkä siellä sitten joku voi tykkää, että se on legendaarista. Täällä on tosiaan Dark Passion Play niin kuin ensimmäinen kultalevy. Saksasta toki tämäkin. Ja tässäkin pitäisi olla valot, mutta sieltä on batteri loppu tällä hetkellä. Mutta nämä Nightwish-levyjä täällä nyt on eri maista ja eri tasoisia. Niitä mulla on ehkä eniten. Mutta toki tässä on aika hyvä kattaus näissä kultalevyissäkin just siihen, mitä puhuttiin tuossa äsken studion puolella, että tämä Suomi Metallin nousu näkyy täällä mun se. Ja kyllä mun täytyy mainita, jos Nightwish aina mainitaan siinä yhteydessä, että kun mä oon tehnyt kaikki niin kuin niiden levyt ja muuta, mutta että kyllähän nyt esimerkiksi Kotiteollisuus on toinen semmoinen bändi, mulle niin kuin erittäin rakas yhteistyökumppani, että niiden kanssa on joka levy on vaan aina kiva tehdä. Erittäin nastaa porukkaa ja mä viihdyn niiden kanssa ja ne on kännissä kivoja ne kaverit ja kyllä mä tykkään musasta. Musta se on mahtavaa. Bodom on ollut erikoinen ja erittäin rakas ryhmä mulle työskennellä yhdessä, koska he on usein ollut, varsinkin alkuaikoina, niin koko bändi oli usein masteroinnissa mukana. Silloin tuli tutustuttua niihin jätkiin hyvin. Ja sitten moni varmaan tunnistaa useiltakin COB-levyltä, että siellä biisien välissä on semmosia niin kuin leffoista blokattuja quoteja. Ja mun mielestä esimerkiksi Hate Crew Death Roll-levyä tehdessä, niin masterointi oli jo edennyt hyvin pitkälle, kun Aleksi sitten muisti, että joo, että hän haluaa tänne Platoon-leffasta yhden, ja sitten taisi Amerikan psykostolla ainakin yksi pätkä. Ja että ne pitää tulla ekaan biisin väliin ja sitten en muista toista biisin väliä, mutta joka tapauksessa lyhyet pätkät sieltä elokuvasta.
eka biisiväli nimenomaan se Death, What Do You Know About Death? Ja sitten lähtee niinku kakkosbiisi ja se oli Platoonista. No sit mä olin, että no hei, laitetaan sinne, mutta ei mulla täällä mitään leffoja ole. Niin sit alkoi semmonen niinku härdeli, että no mistäs me nyt saadaan nämä leffat. No mulla oli masterointi kesken, niin puoli bändiä lähti sit autolla ajamaan ympäri Espoota ja Helsinkiä kirjastosta etsimään VHS-kasettia, että ne sais sit lainattua tämän leffan. No se löytyi sit monen tunnin jälkeen, jostakin täällä oli jo vähän sit niinku hermopinnassa, että nyt tää homma vaan seisoo. Ja sen jälkeen sit oli vielä vähän teknisiä ongelmia, että mistä löytyy semmoinen videonauhoide, että me saadaan oikeat outputit, että me pystytään siirtämään se tonne mun editointisoftalle ja sit saatiin se sinne paikalleen ja hinkattiin sitä edittiä, että se tuli just oikeaan kohtaan oikealla tasolla ja sit mä tajusin jossain vaiheessa kysyä niin että ja kai te sit hommaatte näihin jotkut luvat. Niin. Sen jälkeen mun koko sohva hiljeni. Hiljeni ja siitä aiheesta ei sit sen jälkeen enää puhuttu, että ei varmaan ollut mitään lupia niihin pätkiin. Mutta eipä ollut kukaan myöskään asiaa etukäteen ajatellut, että pitäisikö näihin jotkut luvatkin pyytää. Joo, tällaisiin viireihin mä oon nyt törmännyt muutamassa paikassa. Haluaisitko kertoa, että mikä toi liitto oikein on? Voi kun mä tietäisin. Mä tiedän taustoista sen verran, että tahot, joihin liittyy, en muista oliko peräti Spine Farm ja sen aikaiset työntekijät, vai oliko King Fu Entertainment, mutta Evo Pohjola ainakin on jotenkin sotkeutunut tähän hommaan. Liiton viirejä on mun mielestä olemassa 50 ja ne on jaettu niin kuin näiden viirien tekijöiden, joten mä en tiedä millä perusteella he on valinnut kuka nämä viirit saa, mutta jotenkin ilmeisesti metallimusiikin parissa ansioituneille. Ja pakko Timo Rautiaisen nimi myös mainita, koska mä luulen, että Rautiaisen Timolla on tässä jotenkin kanssa sormensa pelissä, että miten tämä liitto on syntynyt. Mutta semmoinen niin hieno salaliitto on, että mäkään en tiedä siitä yhtään mitään. Masterointi ei ole ehkä kaikille ihan semmoinen tuttu työnkuva. Haluaisitko sä vähän kertoa, että mitä sä oikein teet albumeille? No joo, mä aloitin urani vinyylimasteroijana, mikä tarkoittaa siis niin kuin sitä kaiverusvaihetta vinyylituotannossa. Mä tein ensimmäiset 8 vuotta vinyylikaiveruksia, ehdin tuommoinen 2000 LP:tä kaivertaa. 80-luvun puolella, 90-luvun alussa mä siirryin sitten niin kuin täyspäiväisesti CD-masteroijaksi. Ja samoihin aikoihin tämä masterointityövaihe niin kuin digitalisoitui ja siirtyi niin kuin tietokoneella työstettäväksi ja kovalevypohjaiseksi. Sen jälkeen, kun tietokone tuli tähän masterointiin vahvasti mukaan, niin tämä on ollut semmoinen, niin kuin masterointi on viimeinen studiopäivä miksauksen jälkeen, jossa levy saatetaan niin kuin julkaisukuntoon. Ja levy tai biisi, riippuu nyt niin kuin tänä päivänä varsinkin, kohta enää puhuta levyistä tai albumeista mitään. Mutta materiaali saatetaan julkaisukuntoon ja viimeinen työvaihe, missä voidaan enää puuttua mihinkään taiteelliseen sisältöön. Masteroinnin jälkeen musiikki enää julkaistaan tai se lähtee sitten niin kuin levyyhtiön käsittelyyn ja markkinointiin ja julkaisuun ja kopiointiin, monistukseen, mitä se nyt sitten ikinä se julkaisuformaatti onkaan. Mutta joo, sisältää niinku semmoista perinteistä studiotekniikkaa, mitä myös miksauksessa tehdään. Niinku viimeisen miksauspäivän ja masterointipäivän rajakin on nykyään hyvin häilyvä, että mä teen täällä nykyään paljon semmoisia asioita, mitkä ennen tehtiin miksausvaiheessa. Monet miksaajat jättää jo niinku masterointiin tiettyjä työvaiheita, jotka he ennen teki itse. Tai sitten myös päinvastoin, että yhtä lailla miksaajat pystyy nykyään jo tekemään paljon etukäteen semmoisia asioita, mitä ennen perinteisesti masteroinnissa tehtiin. Et se on aina vähän masteroijan ja miksaajan yhteistyö sitä kiinni ja heidän kommunikoinnistaan, että mitä työvaiheita sitten odotetaan kunkin siinä tekevän. Mutta selkeästi tämmöinen viimeinen tekninen työvaihe niinku levyn tuotannossa. Sellainen meidän vanhan omistajan jonkun ystävän poika kävi maalaamassa meille tämmöisen graffitin, jonka käytät sitten myöhemmin. Vasta tajuttiin, että kyse oli siis Toliin Viljakainen parivalkosta, joka on siis tänä päivänä käsittääkseni ihan maailmankuulu tämmöisiä graffitin. Tämän studion sekasotku kertoo
vaan tässä työskentelevän miehen tehokkuudesta tai sitten laiskuudesta, että se ei viitti ikinä siivota täällä. Mutta tämä on siis yksi Finvoxin C-studio ja yksi meidän perinteisistä tarkkaamoista. Mutta tässä on se erikoisuus, että tätä ei oikeastaan käytä talon oma henkilökunta ollenkaan, eikä tätä myydä kenellekään muulle ulkopuolisille, vaan tämä on yksinomaan Mikko Karmilan käytössä. Legendaarinen huone siinä mielessä, että tässä on miksattu kaikki ensimmäistä levyä lukuun ottamatta, ne kaikki Nightwish-levyt, vissiin kahta, muutamaa levyä lukuun ottamatta, kaikki Bodomit, Isola ja Stratovariuksia on tehty Amorfista. Ja mä oon joskus laskettu, että tällä pöydällä miksattuja levyjä on maailmalla myyty 10 miljoonia. Jonkunlainen karkea arvio mun mielestä toi Hemmi joskus teki. Tai meillä on Mikon kanssa semmoinen tietyllä tavalla, mitä mä kutsun semmoiseksi tupulupuhupuilmiöksi, että ei tarvitse tavallaan niin kuin keskenämme juurikaan kommunikoida. Hän miksaa, minä masteroin, mä tiedän just mitä hän olettaa, että mä teen sille matskulle ja ei meidän tarvitse sen kummemmin ohjeistaa toinen toisiamme. Että me ollaan kuitenkin tehty varmaan lähemmäs 300 levyä yhdessä, niin yhteistyö on niin kuin täysin saumatonta. Heikki Laurila, Suomen eniten levyttänyt studiomuusikko, hänen vaimonsa ja tyttärensä Mari Vainio. Me ollaan tulkittu tätä kuvaa niin, että todennäköisesti jotain sormilaulua tässä treenataan, niin. Missä on peukalo, missä on peukalo ilmeisesti. Joo, yksi Kolasen kuva lisää Wigwam yhtyeen B-studiossa. Jukka Gustafsson, Pekka Pohjola, Jim Benbrook, Ronny Österberg. Katsotaan ensin sivusilmällä, että siinä on Ville Valoja. No joo, sanotaanko, että Villellä on ollut aikakausi, jossa hän on noudattanut tätä samaa pitkätukkamuotia. Erkki Hyönen, ja siirtyi täältä sitten Love Recordsin studioon, kun Love Records 70-luvun lopulla rakensi studio. Eikä siellä tietysti kauan ehtinyt olla töissä, koska Lovehan meni konkurssiin sitten aika pian. Oliko hänellä oikeasti aina roikisuussa? Mä luulen joo, en mä. Tää on niin kuin kauan ennen mun aikaa, mutta se, että joka tapauksessa siis täälläkin studioissa poltettiin vielä aika pitkään. Sanotaan joku T.T. Oksala, nyt oli ihan kuuluisa röyhyttelijä, joka käytännössä asui tuossa C-studiossa, mikä nyt on Karmilan käytössä, niin se on ollut koko 80-luvun niin kuin taas T.T.-valtakuntaa. Kyllä siellä oli paksu ilma aina. Mutta se oli jotenkin, että jos sä mietit, koska tupakointi on loppunut ravintoloissa Suomessa ja muuta, niin siis loppujen lopuksi siitä on ihan mielettömän lyhyt aika. Niin. Ja sitä ennen täällä oli ihan niin kuin normaalia. Hengen röyhytteli joka paikassa. Mikä siinä on sun mielestä tärkeää osata? Tärkeitä ominaisuuksia masteroijalle? Hyvä kysymys, koska masterointitekniikka on suht yksinkertaista. Ja se ei ole ollenkaan niin monimutkaista kuin taas sit moniraitastudiossa. Ja tavallaan mä oon aina sanonut tätä monissa yhteyksissä, että laitteita saa kaupasta ja niitä ei pidä hypettää, koska ne laitteet ei tee sitä työtä. Eli se tavallaan se kaikkein vaativin osuus, mikä mun mielestä masteroinnissa on, niin se on kaikki se, mitä tapahtuu sun pään sisällä. Eli se on tavallaan se on jotain semmoista mentaalipuolen juttu, että sun pitää niin kuin osata haistaa ja jotenkin niin kuin arvioida siitä asiakkaan musasta, että mitä ollaan hakemassa, mikä on se haluttu lopputulos ja sitä kautta tuoda semmoinen jonkunlainen taiteellinen panos siihen. Mä painotan niin kuin henkilökohtaisesti tosi paljon tätä taiteellista osuutta ja niin kuin mun persoonaa, mitä mä tuon siihen duuniin just sen takia, että tekniikka monilla maailman masteroijilla on suht samanlaista, että sillä me ei erotuta, mutta me erotutaan sitten sillä persoonalla. Ja siinä mä oon niin kuin valmis panemaan kaiken peliin. Et se on mulle niin kuin tärkeää. Ja sitten just tämä oppimisprosessi tietyllä tavalla, että sä et ole koskaan valmis. Vaikka mä olisin tehnyt kohta 40 vuotta tätä työtä, niin silti mä koen, että mä voin joka päivä niin kuin oppia jotain uutta. Ja totta kai mä seuraan, mitä maailmalla tapahtuu. Ja vähän luovin niin kuin trendienkin mukaan, mutta,
mutta mä oon joskus myös kliseisesti sanonut, että mun ei tarvi seurata niitä trendejä, mä mieluummin luon niitä itse. Seuratkoon muut sitten, mitä mä teen. Mä voin tästä suoraan sanoa, että tää on Finvoxin A-studio. Ja tää on rakennettu ihan ensimmäisen Finvoxin A-studion vanhaan soittotilaan. Eli semmoiseen isoon soittotilaan niin on siis rakennettu tämä tarkkaamo ja mun studio, joka on tässä seinän takana. Nämä kaksi tarkkaamohuonetta on rakennettu siihen ihan ensimmäiseen vuonna 1965 rakennettuun A-studioon. Tämä on semmoinen hybridistudio meillä talon sisällä, että tässä tehdään paljon musamiksauksia, mutta tässä voi myös tehdä tätä kuvahommaa, että sen takia tässä on tämä screeni ja myös tämä kiitos, että nämä kattorakenteet ne ihan. Joo, tässä on nämä tosiaan, nämä meidän tarkkaamot aika paljon noudattaa samaa niin kuin designia ja nämä on Risto Hemmi, meidän entisen studiopäällikön, joka on toki meillä edelleen täällä äänittäjänä. Niin Risto Hemmin suunnittelemia. Risto on tuommoinen audioalan diplomi-insinööri, eli hän tietää mitä tekee. Ja tämä puu tulee siitä, että miksi niin paljon puuta ja lautaa, että puun akustiset ominaisuudet on aivan erinomaiset. Puu on Suomessa kuitenkin suht halpaa verrattuna mihin tahansa muuhun rakennusmateriaaliin. Ja sitten siinä on vielä kolmas etu on se, että puuta on älyttömän helppo työstää. Muoto ihan akustisista syistä? On, joo. Ihan kyllä mun ei kannata mennä niin kuin näihin yksityiskohtiin. Joo. Mun studion kattohan on ihan samanlainen. Että sen mä tiedän esimerkiksi omalta kohdaltani, että vaikka se huone näyttää suhteellisen matalalta, niin mulla on 1,5 metriä vuorivillaa mun päänpäin. No. Ja se on mahdollistanut just se, kun se on rakennettu vanhaan soittotilaan, joka on ollut iso korkea tila. Niin tavallaan se on niin kuin huoneen sisällä. Ja mun huoneessa on vielä semmoinen erikoisuus, mikä saattaa tässäkin toteutua, että jos jostakin reiästä menee sinne seinän sisään, niin sä pystyt seinän sisällä kävelemään sen huoneen ympäri. Mm. Et se on tavallaan irti kaikesta. Lattia on irti, kelluu niin kuin oikeasta lattiasta ja tavallaan katto roikkuu jousilla. Et kyse on vaan niin kuin siitä, että mitkä ulkopuoliset tärinät, häiriöt, niin ne ei kuulu sinne. Joo, tässä on talon puolesta muitakin instrumentteja. Meillä on tosiaan ollut täällä paljon erilaisia tuhkakuppeja. Kaikki on aivan lommolla, semmoiset pöntöt hakattu lommolle. Näitä portaan kaiteita on hakattu. Itse olen ollut mukana sessiossa, jossa Joonas Parkkonen äänittää Santa Cruzin levylle. Hakattiin maalit pois kaiteista, kun vasaralla lyötiin näitä kaiteita. Se on tämmöistä klangia, kuka mikäkin levylle haluaa, niin kaikki on sallittua, ei ole mitään kiellettyä. Eli Finvoxin B-studio. Niin kuin mä sanoin, sitä A-studio soittotilaan, johon ne oli ne kaksi tarkkaamoa rakennettu, niin se ei ollut ihan näin iso, se oli vähän kapeampi, mutta käytännössä niin kuin melkein samanlainen tila. Ja 67 on sitten valmistunut tämä B-studio. Tämä on silloin ollut alkujaan ihan kenkälaatikkomuodossa, että tässä ei ole ollut näitä koppeja. Näitä eristettyjä koppeja, ne on tullut myöhemmin tässä matkan varrella, mutta sillä lailla niin kuin legendaarinen paikka. Ja tämä on meidän talon sisäisesti ainoastaan äänityskäyttöön. Tarkkaamossa ei miksata mitään, että meillä on nämä miksausyksiköt sitten erikseen sitä varten. Tässä vaan äänitetään. Mutta niin iso tila, että tähän mahtuu hyvin big bandi. Tässä on tehty isoja jousisessioita. Ja mikä nykyään on paljon muodissa, taas ihan rockbändienkin kesken, niin taas se, että jengi haluaa soittaa yhdessä. Ei ole enää sitä instrumentti kerrallaan otetaan nauhalle ja jokainen artisti tai soittaja käy yksitellen studiossa, vaan kamat kasataan tähän ja jengi haluaa soittaa. Vaan mä oon myös luonehtinut masterointia monesti semmoiseksi työvaiheeksi, jossa se valmiiksi miksattu biisi, niin se vaan niin kuin meikataan tai vahataan. Että jokainen voi kuvitella, että auto tulee pesusta. Se on ihan siisti, mutta sitten kun siihen vedetään vielä vahakerros päälle, niin sitten se vasta niin kuin on todella shiny. Tai ihan sama, että mikä tahansa maailman nätein malli saattaa olla tosi hyvän näköinen luonnostaan, mutta sitten kun se meikataan, niin sit se vasta alkaa loistamaan. Niin tämä masterointi on vähän sama, tämä on sitä vahaamista ja meikkaamista. Mutta kuitenkin niin, että ne perusasiat siellä taustalla pysyy niin kuin semmoisena, kun ne on tuotannossa haluttu, että ei lähdetä tekemään mitään niin isoja muutoksia.
Nyt mä jo unohdin, mitä sä kysyit, mutta se on niin kuin, niin, puhuttiin tästä genrestä. Niin ei se tavallaan niin kuin ammattimiehenä, mun tehtävä on sitten tavallaan vaan aina orientoitua siihen jokaiseen työvaiheesta tai työtehtävään ihan sillä samalla pieteetillä. Mm. Oli se sitten mun joku suosikkibändi tai oli se musa sitten jotain semmoista, jota mä sydämeni pohjasta inhoon. Sitä genreä ei onneksi paljoa ole, tai niitä genrejä. Uskallatko se paljastaa? No mä voin paljastaa joo, että tämä on jo niin vanha juttu, mutta siis joskus 90-luvulla niin tuli tehtyä varmaan semmoisia suomalaisia niin kuin hanuripartioita, semmoisia kultainen harmonikkavoittajia, jotka vetää metsäkukkia. Niin kuin, ja, niin, sitten kun niitä levyjä alkoi olla silleen, niin kuin koko ajan työpöydällä, niin mä jossakin vaiheessa muistan mun kolleganelle niin sanoneeni, että tämä oli nyt sitten viimeinen hanuripartion levy, kun mä teen, että tästä eteenpäin nämä on sulla. Meillä oli myös 90-luvulla semmoinen buumi Suomessa, että jokainen sotilassoittokunta halusi julkaista oman CD:n. Niin sit kun sä alat semmoisesta niin kuin epävireisen puhalinbändin ankkurit ylös -versiota, masteroit 10 kertaa, niin se oli toinen, minkä mä muistan, että mä totesin, että nyt tässä kohtaa mulla on tullut niin kuin kuppi täyteen, nyt muut jatkaa. Mutta nämä on jo kauas jääneitä hauskoja storeja sinänsä. Mutta se, että ammattimiehen tehtävä on paneutua kaikkiin ihan samalla vakavuudella. Ja sitten mä oon oppinut sellaisen yhden asian, että jos esimerkiksi mä nyt sitten tämmöisen hanuripartion levyyn joudun tekemään, niin mä yleensä sitten keskityn ja pääsen niin kuin helpommin eteenpäin sen materiaalin kanssa, kun mä yritän joka musasta, vaikka se olisi miten paskaa, niin mä yritän löytää sieltä jonkun positiivisen asian. Mä sitten vähän keskityn enemmän siihen, että mä kuuntelenkin tai pääsen eteenpäin niin kuin sen avulla. Ja musta esimerkiksi tämmöisessä niin kuin vikkeläsormisessa hanuristissa niin hyvä esimerkki on se, että mä jossakin vaiheessa huomasin, että näähän on, että se hanuri musaahan on parhaimmillaan on aika heavy metallia, koska siellä on nimenomaan erittäin vikkeläsormisia niin kuin tilusooloja ja muuta. Sitten kun mä rupesin tätä kautta ajattelemaan sitä, niin mä pääsinkin niin kuin helpommin eteenpäin. Siis mä keskityin siihen virtuosimaiseen soittamiseen, enkä niin siihen helvetin tylsään musaa. Joo, se varmaan ohjaakin sitä tekemistä sitten siihen, että tulee nostettua esiin niin hyviä juttuja sieltä. No joo, toisaalta joo, ei sit täytyy taas niin kuin sit ammattilaisena se muistaa, että en mä nyt sitten niin kuin mä sanoin, en mä voi siitä hanurimusasta ruveta tekemään heavy metallia, niin, että täytyy pitää sit perusasiat mielessä. Mutta joo, näin se menee. Joo. Sellainen vielä tuosta työskentelystä, että teetkö sä sen kuinka vuorovaikutuksessa artistien kanssa, vai onko se enemmän sellainen, että sä kammiossa työskentelet ja sitten esittelet tämän lopputuloksen? Tämä on muuttunut vuosien aikana paljon ja muuttuu mun mielestä edelleenkin. Ja jokainen päivä on erilainen. Mulla ei ole käytännössä yhtään samanlaista työpäivää, mutta se, että joo, tärkein asia ehkä, mikä mun pitää muistaa, mun ei onneksi nyt hirveän usein enää tarvitse itseäni siitä muistuttaa, mutta yksi tärkein niin kuin, semmoinen filosofinen ajatus taustalla tässä on, että yhtään levyä en ole koskaan masteroinut itselleni. Mä oon vaan työkalu, joka on tässä asiakkaan ja hänen musansa välissä. Ja mun tehtävä on niin kuin ne toivomukset ja ohjeet, mitä asiakas ei aina osaa edes oikeilla teknisillä termeillä selostaa, vaan ne saattaa olla joskus ihan aivan kummallisia kielikuvia, niin mun tehtävä on kääntää se sitten tekniseksi suoritukseksi ja masteroida heille semmoinen levy kuin he haluaa. Ammattilaisena mun tehtävä on tietysti ohjata asiakasta, että pysytään oikein raiteella, ei lähdetä rönsyilemaan, tai jos näyttää siltä, että nyt tämä projekti lähtee menemään semmoiseen suuntaan, että tämä ei nyt tuo ole hyvä ratkaisu, niin mun täytyy pystyä sitten perustelemaan, että miksi niin ei kannata tehdä ja miksi meidän kannattaa tehdä näin. Mutta lähtökohtaisesti voi yhdellä lauseella sanoa, että se, joka maksaa lasku, niin se päättää, minkälainen on lopputulos. Ja se on musta niinku aika oleellinen asia tässä. Et se tietty nöyryys täytyy koko aika myös olla tässä, että mä vaikka kuinka legendaarinen olisin, niin mä en saa nostaa missään vaiheessa sitten minkään semmoiselle jalustalle, että tämmöinen tuli, ota tai jätä. Se ei ole mun tyyli ollenkaan, vaan aina tehdään yhdessä töitä. Joo. Sä oot tosiaan pitkään työskennellyt täällä ja miten tärkeässä paikassa sulle nyt istutaan tällä hetkellä, että mitä tää merkitsee tää paikka? Tää on ainakin ehkä aika sun näköinen tai persoonallinen.
Joo, mä voin tästä studiosta sen verran sanoa, että meillä Finvoxilla on 12 tarkkaamoa tällä hetkellä, ja meillä on 3 masterointistudioa, jossa työskentelee 3 täyspäiväistä masterointia, ja nämä masterointistudiot muista studioista poiketen on henkilökohtaisia. Eli tässä huoneessa ei työskentele kukaan muu kuin minä, ja tässä tehdään vaan masterointia. Ja sama juttu on näillä mun kollegoilla, Saastamoisen Paulilla ja Daniel Hagströmillä. Ja sen takia tässä nyt vähän näkyy tätä interiöriä, että tästä on nyt tullut vähän enemmän tämmöinen mun näköinen. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä oon niin kuin suurimman osan elämästäni viettänyt nimenomaan vielä tässä huoneessa. Ja tämä on mun toinen olohuone. Tämä on mulle ihan äärettömän tärkeä. Mua jo 37 vuoden aikana yhtenä ainoanakaan päivänä vituttanut lähteä töihin. Mä tuun tänne aina aivan riemumielin ja mielissäni. Ja monesti mua on saatu potkia ulos täältä, tai sitten on tullut jo himasta soittoa, että meneekö vielä pitkään, kun en mä malta lähteä taas kotiin täältä. Että mä todella viihdyn täällä, että sillä lailla tämä on mulle erittäin tärkeä paikka. Onko sä ollut tässä samassa huoneessa ihan alusta asti? Vai? En toki. Toki se vinylikaiverusvaihe, ihan ensimmäiset vuodet olin jopa tuossa naapuritalossa, oli studio siellä, sitten se oli tuossa naapurihuoneessa jonkun aikaa. Mutta käytännössä 90-luvun alusta lähtien, niin voi sanoa, että 30 vuotta on ollut samassa huoneessa. Joo. Täällä on vähän tällaista Egypti-teemaa. Onko se sulle jotenkin erityisen kiinnostavaa? Joo, niin tämä Egypti-teema tuli siitä, että ensinnäkin mä oon käynyt Niiliristeilyllä ja siellä ihastunut niinku siihen vanhaan antiikin kulttuuriin. Ja sitten mä ajattelin, että se on tavallaan niinku sisustuksellisesti ihan magee elementti. Ja ei se mulla ollut sen tärkeämmin tuossa peräseinällä, mitä teette nyt. Nämä on tuommoinen 2-metrinen sarkofaagi, josta se tavallaan kaikki lähti sitten niinku liikkeelle. Ja sen jälkeen tuli kaikkea tämmöistä pikkuselää, ja mulla oli tarkoitus vähän niin kuin maskata tätä koko huonetta semmoiseksi niin kuin hieroglyfikankain, sellaiseksi katakombiksi talon sisällä, jonne siis kuljetaan pitkiä käytäviä ja sitten päädytään huoneeseen, missä ei ole ikkunoita. Mutta ei se sitten ihan niin täydellisesti toteutunut, että viimeinen remontti tehtiin muistaakseni 2013, jolloin tämä ulkoasu, mikä tässä nyt on, sai muotonsa, ja musta tässä tuli sitten kuitenkin aika kiva vähän tämmöinen niin kuin New Orleans-maisen niin kuin ilotalon odotushuone, joka on ihan yhtä viihtyisä mun mielestä kuin mikä tahansa katakombi tai faaraon hauta. Ja sitten tätä pikkuesineistöä, mikä täällä on pitkin poikin, niin jonkun verran on hankkinut itse, mutta sitten mä oon saanut paljon myös lahjaksi semmoisia, että mulla on käynyt bändejä täällä, samoin mun kavereita, jotka on nähnyt, että minkälaisessa huoneessa mä oon töissä, niin sit onkin tullut sellaisia juttuja, että hei, ne on löytänyt kirpparilta tai jostain ulkomaan matkoilta tai kaupoista jotain tavaraa ja todennut, että hei, mä kuvittelin, että tää sopisi sinne sun studioon, ja mä oon saanut sit niinku lahjaksi. Täällä on paljon sitäkin kamaa. Jonkun verran sitten on tätä memorabiliaa. Täällä on muutama kultalevy tässä studion seinällä ja joitakin palkintoja sit, mitä mä oon sieltä täältä saanut, mutta nämä on pieniä juttuja, mutta nämä on mulle tärkeitä tavallaan. Ne muistuttaa mua niinku siitä, mitä mä oon tehnyt, ja jos mä oon ansainnut jotain, niin ne myös tavallaan boostaa mua tuossa muistuttamassa mua koko aika, että tee vaan duunit tästä eteenpäinkin hyvin, niin kyllä se palkinto aina lopussa seisoo.